Tervehdys! Panin Aila-myrskyn kunniaksi oikein perperin päälle, vaikka totuus on kyllä se, että ei se Aila täällä Helsingin keskustassa kovin paljon riehunut muualla Suomessa kylläkin. Mutta lööpintekijöiden onni oli varmaan se, että myrsky osui torstaille eikä perjantaille. Aika kurjaa olisi tänään myydä lehtiä lööpillä tyyni. Myrsky iskee tänään. Tai jos se osuisi huomiseksi, niin sitten tyyntä myrskyn edellä. Tuossa Oodissa äsken keskustan uusi puheenjohtaja Annika Saarikko piti sen linjapuheen, joka jäi keskustan tynkäkoronapuoluekokouksessa Oulussa pitämättä. Ja tässä linjapuheessaan Saarikko sanoi, että keskustassa on tilaa. Juu, se on kyllä huomattu. Sen sijaan yksi keskustalainen prinsiippi jäi puuttumaan. Eli nyt ei puhuttu alkiolaisista juurista. Alkuviikosta saatiin lukea, että Alkio on eronnut keskustasta. Siis ei Santeri Alkio, vaan tämä Mikko Alkio, taanoinen ministerien erityisavustaja ja puoluesihteeri ehdokaskin, jätti keskustan, koska tympääntyi Juha Sipilän kohteluun. Tieto Naantalin öljyjalostamon lakkauttamisesta tuli kesken budjettiriihen tai oikeastaan sen aluksi, joten ministerit eivät kerinneet Naantaliin budjettikiireiltään, mutta nyt perjantaina pääministeri Sanna Marin, työministeri Tuula Haatainen ja elinkeinoministeri Mika Lintilä ovat kirjaimellisesti Nesteessä. Tai Nesteellä, mitä päin vaan. Ja oppositio puolestaan yrittää välikysymyksellään kaataa hallituksen, koska sen mielestä työllisyystoimia ei budjettiriihestä tullut riittävästi. Ja kieltämättä monia on hämmentänyt tämä matematiikka, jolla hallitus onnistui laskemaan päätösperusteisiin, työpaikkojen luomisiin sekä jo tehtyjä vanhoja päätöksiä, että nyt budjettiriihessä tehtyjä päätöksiä ja vielä lisäksi päätöksiä, joita ei ole tehty ollenkaan. Ja sitten on tämä kuuluisa työttömien patistelu. Jos se kävelee kuin aktiivimalli, vaappuu kuin aktiivimalli ja ääntelee kuin aktiivimalli, niin sehän on tietenkin pohjoismainen malli. Lauantaista alkaen voi sitten vapaasti matkustella Ruotsin ja Norjan ja Suomen rajojen välillä. Ja melkein hellyttävä oli se aamutelkkarissa esiintynyt Rajavartiolaitoksen kaveri, joka moneen kertaan sanoi, että Suomen kansalaiset saavat tulla ja mennä ihan vapaasti. Oli vähän eri puheet silloin maaliskuussa, kun Torniossakin kyseltiin koko ajan suomalaisilta mennen tullen, että mihin nämä ovat oikein menossa ja mistä nämä ovat oikein tulossa. No, Valko-Venäjä puolestaan kiristää ja sulkee rajojaan. Tässä onkin ihmetelty, että kuinka pitkään niitä oppositiopoliitikkoja yritetään sieltä muiluttaa pois. Ja sitten matkustusvinkki Siperiaan, jos sinne vielä joskus saa koronan takia matkustella. Suosikaa hotelleissa kraanavettä, se on turvallista ihan varmuudella. Kuopion palloseura teki suomalaisittain melkoisen yllätyksen ja eteni komeasti jatkoon Eurooppa-liigassa. Ja niin kummallista kuin se onkin, niin ainakin paperilla seuraava vastus Liettuan Suduva. Sen pitäisi olla helpompi, joten ei muuta kuin banjai Kuopio. Koronassa toipuneita on maailmassa tällä hetkellä 22 miljoonaa ja täällä Suomessakin 7700, joten pysykää turvassa.